Hyvää iltapäivää, arvon kuulijat. Tämä on Norsuradio. Minä olen Esa Mäkinen ja tänään vieraana studiossa on ministeri, Suomen todistetusti ainoa henkilö, joka ei ole pelannut Angry Birdsia, Joonas Pekkanen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ministeri nyt ehkä on ihan tarkka, mutta siihen mennään ehkä kohta tarkemmin. Mä ajattelin lähteä tästä, kun mä oon pohtinut tätä, kun jos miehellä on hanke, mies on mukana hankkeessa, jonka nimi on Avoin ministeriö, niin sitten tietenkin ministeriöllä pitää olla myös ministeri, mutta ymmärrän kyllä, että et halua käyttää tätä termiä. Mutta kerro nyt ensinnä hyvin lyhyesti, että mikä avoin ministeriö on? No, avoin ministeriö on ikään kuin kansalaisten varjoministeriö, joka auttaa lakiehdotusten luonnostelemisessa. Kansalaisaloite laki astuu voimaan 1.3. eli muutaman viikon päästä, ja avoin ministeri on taho, joka kannustaa ja kansalaisia korjaamaan ja kehittämään olemassa olevaa lainsäädäntöä. Käytännössä siis 1.3. voimaan tulee laki, siis perustuslain muutos ja siihen sisältyvä laki kansalaisaloitteesta, jonka olennainen sisältö on se, että 50 000 Suomen kansalaista voi saada allekirjoittamansa lakialoitteen tai toimenpidealoitteen eduskunnan käsittelyyn. Tämän avoimen ministeriön idea, niin kuin minä sen ymmärrän, on se, että tämä on siis konkreettisesti ottaen nettisivu, jota on ollut puuhaamassa semmoinen noin parinkymmenen ihmisen joukkio, jotka haluavat auttaa näiden aloitteiden luomisessa. Menikö suunnilleen oikein? Joo, pitkällä tähtäimellä haetaan enemmän juristeja ja asiantuntijoita, porukkaa myöskin mukaan, mutta toistaiseksi ollaan keskitytty siihen, että saadaan tämä nettipalvelu kehitettyä talkoovoimin open source-hanke. Ja siinä tosiaan on noin parisenkymmentä ihmistä nyt ollut mukana sitä nettipalvelua kehittämässä ja myöskin jonkun verran porukkaa kehittämässä tätä avoimministeriön toimintamallia ja käytäntöä. Aivan. No, miten mun pitäisi toimia, tämmöisenä nyt ihan konkreettisena esimerkkinä, jos mä haluaisin 1.3. tulisi pakottava tarve saada vaikka sanotaan jaloviina maitokauppaan, niin kuinka lähdetään liikkeelle? Mä menen avoinministeriö.fi-saitille ja sen jälkeen teen mitä? Niin no, tietenkin syytä tarkentaa, että avoinministeriöhän ei missään tapauksessa ainoa kanava kansalaisaloitteiden eteenpäin viemiseksi. Onko tämä kohtelias tapa sanoa, että niin kuin, ehkä kannattaa viedä tämän tyyppiset ideat jonnekin muualle? Ei, mutta halusin vaan varmistaa, että kaikki ymmärtää, että kyse ei ole sinänsä virallisesta mistään ainoasta kanavasta, että myöskin sun aloite on tervetullut 1.3. alkaa avoimen ministeriön palvelussa. Sinne voi siis kuka tahansa kirjautua sisään ja syöttää ideansa, joka voi olla hyvinkin alkuvaiheessa oleva, että siinä ei tarvitse olla kovin valmisteltu ja pitkälle viety vielä siinä vaiheessa, vaan se voi syöttää sinne ikään kuin keskustelun avaukseksi ja sen jälkeen siitä lähdetään käymään keskustelua siellä palvelussa ja keräämään siihen ihmisiä, jotka haluaa osallistua sen idean kehittämiseen. Aivan, tämä on niin kuin siis se ensimmäinen vaihe, että niin kuin, kun mä kirjoitan sinne, että jallu maitokauppoihin, niin sen jälkeen sitten ihmiset rupeaa keskustelemaan, että tässä nyt niin kuin varmastikin tarkoitetaan alkoholin myynnin vapauttamista ja niin kuin tavallaan rupeaa jalostamaan sitä nimenomaan tässä ensimmäisessä vaiheessa tälleen, että onko tämä nyt järkevää mahdollisesti, että pitäisikö meidän ehdottaa, että se voi tulla vaikka vain niin kuin johonkin tietyn kokoisiin kauppoihin ja tämän tyyppisiä. Aivan, sitä lähdetään työstämään joukkoistetusti ja avoin ministeri haluaa siihen tuoda sitten parhaita mahdollisia työkaluja, jotka auttaa sitä crowdsourcea tai joukkoistettua idean kehittämistä, sen ympärillä tapahtuvaa kommentointia, keskustelua ja jakamista ja auttaa tiedon kaivamista esiin, sen esittämistä, asiantuntijoiden löytämistä ja siinä tavalla ideavaiheessa pyritään sitten siihen, että osasta ideoista löytyy sitten semmoinen yhteinen tahtotila, jonka pohjalta voidaan siirtyä siihen toiseen vaiheeseen, joka on sitten se, että lähdetään luonnostelemaan siitä niin kuin lakiehdotuksen muodossa olevaa esitystä. Aivan, mutta siis tavallaan tässä ensimmäisessä vaiheessa ikään kuin haarukoidaan sitä, että mikä olisi tällainen niin kuin järkevä idea, että jos mä nyt teen sen jallumaitokauppoihin idean ja sitten joku toinen tekee idean, että vaikka sanotaan nyt viinit maitokauppoihin, niin
tämä tavallaan sitten niin kuin ne kaksi ideaa keskenään mahdollisesti käy skabaa siitä, että kumpi saa enemmän kannatusta, kumpi on tämän niin kuin osallistuvan joukon mielestä parempi idea. Niin, se jää nähtäväksi, että mitkä, syntyykö samojen aihepiirien ympärille paljon ikään kuin kilpailevia ideoita, että kaikki on vapaata riistaa, että ei ole sillain mitenkään kielletty esimerkiksi toisen idea lähteä kehittämään omaan suuntaansa ja hakea sille kannatusta. Aivan, siis nämä kaikki ideathan on täällä, julkaistaan sellaisella avoimella lisenssillä, eli siis käytännössä niin kuin, jos ennen sanottiin, että all rights reserved, niin tässä on nyt some rights reserved, tai ei ollenkaan oikeuksia pidetä näihin ideoihin. Kuka tahansa voi kopioida sieltä idean ja vähän muokata sitä ja sitten postata sen sinne uudesta omana ideanaan. Joo, viime perjantaina meidän neljännessä workshopissa, jotka on ollut avoimia tapahtumia kaikille, niin päädyttiin siihen linjaukseen, että kaikki nämä sisällöt, mitä ihmiset sinne sivuille tuottaa, niin on tosiaan Creative Commons lisenssillä lisensoitu, eli kaikkien vapaasti käytettävissä kaikkiin kaupallisiin ja ei-kaupallisiin tarkoituksiin. Aivan. Ja siis, tämä on siis se ensimmäinen vaihe, jossa näitä ideoita tehdään, ja sekin tulee se toinen vaihe, jossa ruvetaan kirjoittamaan tätä lakitekstiä. Ja siis, tähän me nyt on käsittänyt, että se homma menee silleen, että voidaan joku tehdä toimenpidealoite, joka on käytännössä vaan niin kuin, että ehdotetaan eduskunnalle, että tällainen olisi kiva juttu, tai sitten voidaan tehdä konkreettinen lakiehdotus, sellaisia, mitä ministeriötkin syvältää, että siinä on ensin niin kuin ehdotuksen sisältö ja lakiteksti, ja sen jälkeen niin kuin 50-500 sivua A4, jossa perustellaan, että miksi tämä on hyvä, ja sitten minkälaisia erilaisia vaikutuksia tällä lailla olisi. Joo, nyt 1.3. tämä kansalaisaloitelaki mahdollistaa, tai antaa kansalaisille ikään kuin samat työkalut kuin mitä kansanedustajilla on jo ollut, eli toimenpidealoitteiden muodossa olevien ehdotusten tai lakiehdotusten muodossa olevien aloitteiden eteenpäin viemisen. Eli tässä tavallaan 50 000 kansalaista vastaa ikään kuin yhtä kansanedustajaa nyt sitten. Ja niillä se, että kummassa muodossa onko kyseessä toimenpidealoite, eli tämmöinen aloite, joka vaatii ministeriötä ryhtymään tietynlaisen lain valmisteluun, joka voi olla siis hyvinkin löyhästi muotoiltu, tai sitten voi olla lakiehdotus, joka on tosiaan sisältää säädösteksti, eli pykälät ja perustelut ja vaikutusten arvioinnit, ja on tavallaan se valmis paketti, minkä voi hyväksyä sitten suoraan laiksi. Aivan, ja siis nyt oikeastaan se niin kuin mielenkiintoinen pointti tässä on se, että mistä, kuka sen päättää, että kun on tämä ensimmäisen vaiheen ideat ja sitten toisen vaiheen työstettävät asiat, niin mikä on se instanssi ja taho, joka päättää sen, että mitkä näistä niin kuin ensimmäisen vaiheen asioista siirtyy sinne toisen vaiheen käsittelyyn ja konkreettisten ideoiden jalostamiseksi? No se on tavallaan ihmiset itse, että ei ole oikeastaan mitään sellaista avoimen ministeriön hallitusta tai ministeriötä. Avoin ministeri ei siis ole. Ei ole sellaista tahoa joka sen niin kuin valinnan tekisi ja määräisi siihen jotkut ihmiset tai asiantuntijat ja juristit niin kuin siitä sitten työstämään ehdotuksen, niin kuin tällä hetkellä ministeriössä tehdään, että hallitusohjelman puitteissa niin ministerit sitten nakittaa valmistelijoille niitä lakiehdotuksia työstäväksi, mutta tämä ei ole se toiminta mulle avoimessa ministeriössä, vaan se perustuu siihen, että ketä ihmisiä, mitä ideoita ne vapaaehtoiset, jotka mukana on, haluaa itse ottaa työstettäväkseen lakiehdotuksen muotoon. Aivan, eli siis jos niin kuin sanotaan nyt vaikka viina maitokauppaan ja viinit maitokauppaan ideat molemmat saisi vaikka 3 innokasta kannattajaa taakse, niin he voisivat molemmat ryhtyä työstämään tätä samaa ideaa, mikä ei tietenkään ole ehkä ihan järkevin toimintatapa, mutta no niin kuin teoriassa se olisi mahdollista. Niin, jos siinä niin kuin ideavaiheessa ensin päästään semmoiseen niin kuin, tavallaan tahtotilaan tai pystytään määrittelemään se, että mitä nyt halutaan tehdä, ja siihen löydetään sitten sen verran osaavaa porukkaa, esimerkiksi juristeja, välttämättä tämä juristin koulutus on sinänsä edellytys välttämättä, mutta jonkun verran teknistä osaamista se kuitenkin vaatii, että se saa sitten muotoutua siihen lakiehdotuksen muotoon. Aivan. No, kuka tämän avoimen ministeriön taustalla on? Siis tässä ei ole mitään erityistä valtiollista instanssia taustalla, vaan tämä on ihan kansalaisaloite. Sä itse olet ilmeisesti tämän niin kuin idean
alullepanija ja koolle kutsuja, mutta sitten niin. Siinä on tullut paljon muuta porukkaa. Joo, mä ehkä enemmänkin mieltä sitten jonkunlaisiksi projektin vetäjäksi, enkä missään tapauksessa ministeriksi. Mutta, no niin, pahoittelen tätä heittoa, mutta en voinut vastustaa kiusausta. Idea oikeastaan lähti liikkeelle silloin, kun kansalaisaloitelaki hyväksyttiin joulukuun alkupuolella, eli 3 kuukautta sitten, ja silloin mä lähdin keräämään siihen omasta kontaktiverkostostani kiinnostuneita tahoja jotka voisivat osallistua tämän alkuvaiheen teknisen alustan pystyttämiseen, ja sitten rupesin laajentaa niin kuin, ja tapaamaan ihmisiä, jotka on muuten aktiivisia uuden demokratian ja verkkodemokratian piireissä, niin jotta saisi niin kuin sparattua tätä ajatusta mahdollisimman pitkälle. Mm. Mutta siis käytännössä siellä on enimmäkseen kuitenkin tällä hetkellä koodaajia, graafikoita ja jonkin verran kansalaisaktivisteja. Ainakin sen perusteella, mitä viime perjantain työpajassa itse näin. Niin. Joo, no nyt kun taistellaan sitä deadlinea kohtaan, että 1.3. toivon mukaan saadaan jotain julkistettua, niin se on luonnollisesti painottunut nyt siihen, että saadaan se nettipalvelun jollain tavalla toimiva versio ulos. Nyt varmaan sen kehitys on sitten enemmän iteratiivista ja ruvetaan miettimään tarkemmin nyt sitten maaliskuun alusta lähtien niitä toimintamalleja ja esimerkiksi minkälaisia päätöksentekoja ja toimintamalleja täytyy ottaa käyttöön, että pystytään toimimaan mahdollisimman avoimesti. Se on niin kuin, tässähän tulee heti tietysti ensimmäisenä mieleen se, että siihen saattaisi olla niin kuin riski, mikä voi tulla vastaan, on se, että kun internettiin mahtuu kaikenlaista öyhöttäjää, että siis hyvin nopeasti tällaisesta myös tulee alusta, jossa sitten tehtäillään eri lailla muotoiltuja karilla takaisin aloitteita. Niin, me avoimen ministeriön ei niin kuin sensuroi sinänsä, etteikö mitä tahansa ideaa saisi ehdottaa, jos se on niin kuin lain puitteissa, mutta kannustetaan mieluumminkin siihen, että jos ne ideat ja aloitteet ei edusta avoimen ministeriön arvoja, jotka on avoimuus ja oikeudenmukaisuus, että jos tämmöinen vertaisarviointi avoimen ministeriön sisällä niin kun katsoo, että on semmoisia epäsopivia aloitteita, niin niitä nyt ei ehkä ainakaan lähdetä viemään eteenpäin sitten. Mutta tällä avoin ministeriö nettipalvelu on täysin avoimella lähdekoodilla toteutettu, että kannustetaan jopa siihen, että voi pystyttää kilpailevia alustoja, jotka ajaa sitten ehkä vähän eri näkökulmasta tulevia ajatuksia eteenpäin. Toinen avoin ministeriö tai avoimempi ministeriö. Niin. Twitterissä voi kommentoida tähän lähetykseen hashtagillä Norsu ja Alec Rossi täällä Twitterissä ja kommentoikin, että ministeri on erinomainen nimike avoimelle puuhamiehelle, @Joonas Pekkanen. Kuunnellaan hieman musiikkia, sitten hieman kaupallisia ilmoituksia, joilla tämä demokratian muoto rahoitetaan, ja sitten meillä on Taneli Heikka puhelinhaastattelussa. Ja tämä on Norsu Radio. Minä olen Esa Mäkinen ja tänään studiossa vieraana Joonas Pekkanen. Puhumme kansalaisaloitteita joukkoistavasta avoin ministeriöhankkeesta. Langan päässä puhelinhaastattelussa on toimittaja-yrittäjä Taneli Heikka, joka julkaisi muutama vuosi sitten uusi kultakausipamfletin. Heikan ja Katja Boxbergin kirjoittaman pamfletin mukaan sosiaalinen media ja netti hajoittaa konsensus Suomen rakenteet ja synnyttää tilalle jotain parempaa. Taneli, sinä olet tutustunut avoin ministeriön hankkeeseen. Onko tämä sellainen projekti, joka pelastaa suomalaisen kansalaisyhteiskunnan? No, se on yksi niistä projekteista. Avoin ministeriö, mä oon jutellut Joonaksen kanssa, joka on siinä puuhamiehenä, ja se on mun mielestä hieno hanke. Ja mikä on hienointa, niin ton tyyppisiä hankkeita on nyt sanotaan viimeisen vuoden aikana ruvennut nousemaan.
jos ei nyt ihan sieniä sateella, kuin sieniä sateella, niin tosi paljon kuitenkin. Ja se on merkki siitä, että meillä on syntymässä semmoinen, mitä voisi kutsua ihan aidoksi kansalaisyhteiskunnaksi. Avoimen ministeriön ja muidenkin vastaavien netissä tapahtuvien hankkeiden yksi perusongelma on se, että ne ovat kaikille avoimia. Se on niiden lähtökohta ja tietysti se myös yksi niiden ongelmia. Eli tuleeko tästä hankkeesta myös Karjala takaisin aktivisti ja temmelyskenttä? No voi tulla ja jos tulee, niin eihän siinä ole mitään pahaa. Että kyllähän Karjalaa voi yrittää vaatia takaisin ja jos se laillisin keinoin onnistuu, niin mikä siinä. Mutta tämä avoin ministerihan on sillä tavalla aika mielenkiintoisesti rakennettu, että siitä pyritään ikään kuin seuraavaan asteeseen tästä niin kuin tämänhetkisestä sosiaalisen median hyvistä ja huonoista puolista, että sosiaalinen media on kaikille avointa ja siellä voi tehdä monenlaisia asioita keskustelun keinoin, mutta sitten keskustelu loppuu johonkin vaiheeseen ja ei useinkaan päädytti oikeastaan mihinkään. Ja avoin ministeriö pyrkii tuomaan sitten tähän sellaista rakenteistettua toimintatapaa ja asiantuntijoiden niin kuin panosta, jolla olisi jonkinlainen säädelty prosessi. Ja voi ajatella, että sen tyyppisessä toimintamallissa sitten niin kuin kaikista lyhytjänteisin kaahottaminen ehkä karsiutuu ja siinä sitten vaan ne aloitteet, joilla on kantavuutta ja kannatusta, niin ne pääsee loppuun asti. Tässä teidän uusi kultakausipamfletissa sinä ja Kati Boxberg aika kovin sanoin tylyytitte konsensus Suomea, jossa asiat sovitaan hyvissä ajoin etukäteen. Onko tilanne muuttunut tässä parin vuoden aikana mihinkään? Mikä sun mielestä tällä hetkellä on suomalaisen demokraattisen prosessin pahin ongelma? No kyllä mun mielestä niin kuin sen niin kuin konsensus Suomen niin kuin pahimmassa muurissa on säröjä. Ja se on tosi hieno asia. Että meillä niin kuin pahin pelko siitä, että joku sanoisi jotain poikkipuolista, on alkanut murtua. Ja uskalletaan sanoa erimielisiä asioita. Nyt meillä on niin kuin alkanut kasvaa tällaista kansalaisyhteiskuntaa, joka ei ole riippuvainen valtiosta, vaan se on terveellä tavalla niin kuin valtiolle vastapaino. Eli meidän kansalaisyhteiskuntahan on ollut tämmöinen niin kuin valtion ikään kuin tukema ja rahoittama kansalaisyhteiskunta. Jos mä kärjistän vähän, niin vähän samalla tavalla kuin Venäjällä. Että kansalaisyhteiskunta nauttii valtion tuista. Ja nyt jos me tarkastellaan tämmöistä niin kuin nettiajan uuden demokratian pöhinää tai klusteria, millä nimellä sitä nyt kutsutaankaan, niin se on aika pitkälti sellaista, että se ei odotakaan, että valtio maksaisi sen toiminnan jonkinlaisilla säännöllisillä maailman tappiin asti jatkuvilla tuilla, vaan se lähtee ikään kuin, niin kuin itse voimauttamaan kansalaisia ja se pyrkii siihen, että se tulisi toimeen enimmäkseen omillaan ja se jopa haastaa ja valvoo valtaa. Ja tämä on semmoinen, mitä nyt voisi kärjistetysti kutsua ehkä mannermaiseksi tai anglosaksiseksi kansalaisyhteiskunnaksi. Ja sellaista me ollaan peräänkuulutettu ja mä oon aika iloinen, että sellainen on Suomeen lähtenyt syntymään. Se ei synny kahdessa vuodessa eikä ehkä kahdessa vuosikymmenessäkään. Se on pitkä prosessi, että tämän tyyppinen kansalaisyhteiskunta syntyy, mutta pikkuhiljaa suunta on oikea. Selvä. Taneli Heikka, kiitoksia haastattelusta. Kiitos paljon.